Tervetuloa tähän Euroopan neuvoston ihmisoikeusjärjestelmää kuvaavaan luentokokonaisuuteen. Käymme tänään tällä jaksolla läpi ylipäätänsä mikä Euroopan neuvosto on, mistä se koostuu, minkälaisia toimijoita Euroopan neuvostossa on ja minkälaista ennen kaikkea sisällöllistä aineistoa tämä järjestelmä ja sopimusjärjestelmä sisältävät. Eli tämä koostuu Euroopan neuvosto ikään kuin useasta osasta, jotka tähtää vähän eri tavalla ihmisoikeuksien toteuttamiseen, yhtäältä niiden suojelemiseen, yhtäältä niiden edistämiseen, turvaamiseen. Niillä on vähän erilainen käsitesisältö, mutta me käydään nyt temaattisesti läpi näitä eri aspekteja. Ja tässä tämä ihmisoikeuksien suojeleminen on se ikään kuin klassinen lähtökohta. Sitä koskee ennen kaikkea Euroopan ihmisoikeustuomioistuin, eli EIT, lyhennettä yleensä käytetään. Siihen liittyy myös aika vakiintuneena toimijana tämmöinen eurooppalainen kidutuksen halventavan epäinhimillisen kohtelun vastainen sopimusjärjestelmä ja sitä valvova komitea. Se on ikään kuin tätä kovaa ydintä ihmisoikeuksien suojelemista, tietyn minimitason standardin turvaamista koko Euroopan laajuisesti. Sitten on ikään kuin tästä eteenpäin katsovaa osa-aluetta ihmisoikeuksien edistämistä. Siihen liittyy nimenomaan tietyt temaattiset kokonaisuudet, kuten lasten oikeudet, perheväkivalta, alueelliset vähemmistökielet ja tämän tyyppiset asiat, ja ihmisoikeusvaltuutettu ihan omana toimijanaan. Vähän uudempaa perua on tämä ihmisoikeusvaltuutettu. Ja sitten on ikään kuin muita elementtejä, turvataan sosiaalisia oikeuksia ja terveyteen, biolääketieteeseen liittyviä tematiikkoja ehkä uusimpana kehityspiirteinä. Niin käydään läpi näitä nyt tässä koko kokonaisuudessa ja aloitetaan tästä ihmisoikeustuomioistuimesta, joka on se isoin toimija. Mutta sitä ennen katsotaan ikään kuin ylipäänsä Euroopan neuvostoa ihan itse kokonaistoimijana. Se on itse asiassa nyt jo aika vanha järjestö. Se on perustettu 1949, eli aika pian toisen maailmansodan jälkeen. Ja taustalla tietenkin oli juuri niin kuin toisen maailmansodan kokemukset. Niiltä kauhulta haluttiin välttyä ja pyrittiin ennen kaikkea ennaltaehkäisemään semmoisten olosuhteiden syntyminen, että et voisi enää mitään tällaista tapahtua. Ja alun perin jo oli hyvinkin laaja tämmöinen eurooppalainen konsensus, että halutaan toimija, joka on nimenomaan oikeudellinen toimija, joka antaa oikeudellisesti velvoittavia ikään kuin perälauta määritelmiä sille, että mikä on vähimmäistaso ihmisoikeuksille. Ja se alkoi tämmöisellä niin sanotulla Haagin konferenssilla ja se on sitten huomattavan iso ponnistus ollut aikanaan eurooppalaisilta valtionpäämieheltä, oikeusoppineilta. Sinne kokoontui yli 750 valtionpäämiestä, diplomaattia, asiantuntijaa Haagiin, joka niin sanotussa Eurooppa-kongressissa sitten erinäisten vaiheiden jälkeen päätyi sitten lopulta tähän ihmisoikeussopimuksen allekirjoittamiseen. Tällä hetkellä Euroopan neuvosto on todella laaja kokonaisuus. Se on laajempi kuin Euroopan unioni, eli näitä kahta asiaa ei tule sekoittaa. Euroopan unioni on toista myöhempää kehityspiirrettä edustava. Siinäkin on perusihmisoikeusulottuvuus toki kehittynyt, mutta nimenomaan Euroopan neuvosto oli se lähtökohta. Ja tällä hetkellä Euroopan neuvostossa on 47 jäsenmaata, eli se kattaa oikeastaan ihan lähes kaikki valtiot Euroopassa, ja noin 800 miljoonaa ihmistä elää tämän Euroopan neuvoston sopimusjärjestelmän piirissä. Ja nimenomaan ihmisoikeuksien suojaaminen on tämä perustehtävä, mitä Euroopan neuvosto pyrkii tekemään, ja totta kai myös niin kuin demokratia, olosuhteiden ylläpitäminen ylipäätänsä. Ja kaikkinensa niin Euroopan neuvosto koostuu useista eri toimielimistä, siinä on hyvin paljon eri sopimuksia, ja käydään nyt tässä läpi nämä tämän luennon aikana, mistä kaikista osasista se koostuu. Mutta itse asiassa Euroopan neuvoston oma rakenteensa jäsenetään sekin jossain määrin, eli se on niin kuin monitahoinen organisaatio, kansainvälinen organisaatio, jossa sitten eri valtiot ovat edustettuna eri tavoin, ja tietyt omat toimielimet sitten valitaan Euroopan neuvoston omien menettelynsä mukaan. Ja ylin johtaja siellä on Euroopan neuvoston pääsihteeri ja toki on sitten varapääsihteeri. Ja kuten jo todettu, tämä kovan ytimen ihmisoikeuksien suojelussa ja turvaamisessa muodostaa tämä EIT, eli ihmisoikeustuomioistuin, ja sitten myös tämä kidutuksen halventavan kohtelun
epäinhimillisen kohtelun vastainen sopimusjärjestelmä on siinä mukana. Ihmisoikeusvaltuutettu toimii tavallaan tämän temaattisen sopimuskonstruktion ja ihmisoikeustuomioistuimen välissä. Ja se on myös niin kuin toimija, joka toimii välittävänä tekijänä jäsenvaltioihin ja eri valtioiden niin kuin eri omiin ihmisoikeustoimijoihin nähden ja pyrkii välittämään sitä maakohtaista tietoa sitten Euroopan neuvostoon. Ja myös suoraan itse asiassa ihmisoikeustuomioistuimen käsittelyihin tullaan siihen myöhemmin tarkemmin lisää. Sitten ylin ikään kuin päättävä elin Euroopan neuvostossa on parlamentaarinen yleiskokous eli PACE. Se kokoontuu aina muutamia kertoja vuodessa. Ja sitten ministerikomitea, joka on myös muutama kerta vuodessa kokoontuva toimielin, joka muun muassa monen mun toiminnan ohella keskeisesti vastaa siitä, että tämän ihmisoikeustuomioistuimen tuomiot pannaan täytäntöön. Eli tämä täytäntöönpanon valvontatehtävä on hyvin keskeinen. Sitten on edelleenkin tämmöinen paikallis- ja aluehallinnon kongressi sekä sitten tämmöinen kansallisten kansalaisjärjestötoimijoiden yhteinen keskeinen rakenne. Siellä on muitakin, mutta nämä on nämä peruspalikat tässä Euroopan neuvoston rakenteen kokonaisuudessa. Okei, äsken käytiin läpi Euroopan neuvoston ikään kuin lähtötilannetta ja yleisrakennetta, mutta katsotaan nyt tätä kovan ytimen ehkä eniten tunnettua osa-aluetta, eli tätä nimenomaan ihmisoikeustuomioistuinta tarkemmin. Se on hyvin uniikki toimija ja hyvin myös globaalisesti, kansainvälisesti tunnettu ja arvostettu ihmisoikeustoimija. Ja mikä siitä tekee nimenomaan niin uniikin ja arvostetun ja tunnetun on tämä tuomioiden täytäntöönpanon tehokkuus. Että ne on todellakin tuomioita, jotka valtioiden on otettava todesta. Ja ideana lähtökohtaisesti on se, että jos tulee ihmisoikeuden loukkauksen toteava, niin sanottu langettava tuomio, niin valtion on otettava siitä opiksi niin, että sitten tämä tietty virhe ei enää toistu. Mutta katsotaan nyt ihan alusta lähtien, eli tämä EIS-lyhennettä käytetään Euroopan ihmisoikeussopimuksesta. Sen virallinen nimi on toki paljon pidempi, mutta puhutaan nyt ihmisoikeussopimuksesta tai EIS:stä jatkossa. Ja se niin kuin lähtötilanne tässä on, kun se on sieltä 50-luvulta peräisin, silloin ikään kuin tämä ihmisoikeuksien kehitysaste oli siinä, että puhuttiin niin sanotusta klassisista vapausoikeuksista. Ja sitä koskevista oikeuksista on olennaisesti kyse tässä pääsopimuksessa. Sitä on sitten täydennetty eräillä lisäpöytäkirjoilla, aika useallakin käydään niitäkin läpi, mutta se lähtökohta on nimenomaan klassiset vapausoikeudet. Eli ihmisten ikään kuin puuttumattomuuden piiri, mihin valtio ei saa puuttua ilman hyviä perusteita. Esimerkiksi tästä on kyse. Ja tämä on niin kuin ihan ehdoton edellytys, että ollakseen ja voidakseen tulla hyväksytyksi Euroopan neuvoston jäsenvaltioksi, niin tämä ihmissopimus on hyväksyttävä, allekirjoitettava ja ratifioitava, saatettava se osaksi omaa oikeusjärjestelmää. Eli se on todellakin se minimistandardi ja siitä ei voi poiketa. Itse asiassa ihan kuitenkin alkuvaiheessa, kun tämä 50-luvulla avattiin allekirjoitettavaksi ja sitä lähdettiin ratifioimaan, niin silloin oli vielä niin kuin tilanne se, että valtiot saattoivat ikään kuin valita sen, että tunnustavatko he tämän ihmisoikeustuomioistuimen tuomiot itse asiassa sitoviksi ja tunnustavatko he yksilövalitusoikeuden kansalaisilleen tai ylipäätänsä lainkäyttövaltaansa piirissä oleville ihmisille. Sittemmin tämä on muuttunut, että nyttemmin ei ole enää mahdollista näitä aivan olennaisia piirteitä ikään kuin valita pois valtion, vaan kokonaisuudessaan tämä ihmisoikeussopimus on hyväksyttävä ja tunnustettava sen toimivalta. Suomi sitten liittyi aika paljon myöhemmin tähän ihmisoikeussopimukseen, eli vasta vuonna 1990, eli ulkopoliittiset syyt, tietenkin Neuvostoliiton olemassaolo naapurivaltiona vaikutti pitkään siihen, että toisin kuin Ruotsi ja muut Pohjoismaat ja länsimaat yleisemminkin, niin Suomi pääsi ikään kuin tähän kelkkaan mukaan paljon myöhemmin, mutta sen jälkeen on hyvin paljon Suomessa tapahtunut ja on ihan tunnettua, yleisesti tunnustettua, että tämä niin kuin avasi suomalaisenkin oikeuskulttuurin ikään kuin tällaiselle yleiseurooppalaiselle minimistandardille ja tarkastelulle. Ja se on kehittänyt myös tätä kotimaista perusoikeusajattelua ylipäätänsä huomattavan paljon. Sitten mainitsin jo nämä lisäpöytäkirjat. Suomi on nyttemmin
kaikki lisäpöytäkirjat ratifioinut, eli tietyt niin kuin sisällölliset lisäykset, mitä tähän sopimusjärjestelmään kuuluu, on myös Suomen kohdalla otettu ikään kuin itseänsä sitovaksi. Erona tähän pääsopimukseen on kuitenkin se, että niin kuin lisäpöytäkirjan valtio voi itse valita joko itseänsä sitovaksi tai ei. Mutta kyllä niin kuin Suomenkin kohdalla, niin useimmat, lähes kaikki jäsenvaltiot ovat hyväksyneet myös, jos ei nyt kaikki, niin ainakin lähes kaikki lisäpöytäkirjat. Eli kyllä tämä niin kuin kokonaisuus, pääsopimus ja lisäpöytäkirjat, niin useimmissa tapauksissa tarkoittaa todella yhtenäistä kokonaisuutta. Ja nimenomaan tämä ihmisoikeustuomioistuin on sitten se viimekätinen elin, joka valvoo sen ja sitä, että onko sopimusta noudatettu. Ja sitten todellakin tämä jo mainittu ministerikomitea sitten ihmisoikeustuomioistuimen tuomion jälkeen valvoo, että se tuomio myös pannaan täytäntöön. Että nämä kaksi palikkaa toimivat ikään kuin yhdessä yhtenä kokonaisuutena. Ja tähän ihmisoikeussopimukseen kuuluu paitsi tämä pääsopimus, niin sitten koko joukko lisäpöytäkirjoja, joista on osa tämmöisiä niin sanottuja aineellisia, tietyn sisällöllisen oikeuden lisääviä ja tietyt tällaisia menettelyllisiä organisatorisia lisäpöytäkirjoja, jotka ovat muuttaneet tätä joko tuomioistuimen rakennetta, sen toimintatapoja tai 11 lisäpöytäkirjaa itse asiassa huomattavan merkittävä muutos, joka teki sitten tästä ihmisoikeustuomioistuimesta ihan koko päiväisesti toimivan tahon. Mutta nämä lisäpöytäkirjat ovat myös sellaisia, että nämä organisatoriset lisäpöytäkirjat edellyttävät yksimielisyyttä, eli kaikkien jäsenvaltioiden ratifioinnin ja hyväksynnän. Sen sijaan sitten nämä sisällölliset tietyn uuden oikeuden turvaavat lisäpöytäkirjat, niin ne ovat sellaisia, että valtiot voivat joko hyväksyä ne itseänsä sitovaksi tai jättää ratifioimatta. Käytännössä on kuitenkin niin, että lähes kaikki valtiot ovat lähes kaikki lisäpöytäkirjat myös ratifioineet. Eli kyllä tämä kokonaisuus muodostuu hyvin vahvan pääsääntöisesti paitsi tästä itse pääsopimuksesta, niin sitten lisäpöytäkirjoista, jotka on hyvinkin kattavasti ratifioitu. Ja ne muodostaa tietyn tämmöisen yleiseurooppalaisen minimistandardin ja yhtenäisen kokonaisuuden. No, katsotaan lähemmin sitten tätä ihmisoikeussopimuksen ihan rakennetta sopimuksena. Se todella alkaa näillä itse oikeuksilla, klassisilla vapausoikeussäännöksillä. Niitä on 18 artiklaa. Sen jälkeen on määräyksiä ja säännöksiä itse tästä ihmisoikeustuomioistuimesta, EIT:stä itsestään, mistä se koostuu ja kuinka se toimii. Ja sitten on lopussa tällaisia sekalaisia määräyksiä, muun muassa siitä, miten valtio voisi irtisanoutua ihmisoikeussopimuksesta. Sitä ei ole vielä mikään valtio testannut, edes britit, jotka nyt Brexitin myötä Euroopan unionista pyrkivät ja lähtevät irtautumaan, mutta se ei koske Euroopan neuvoston ihmisoikeussopimusta kuitenkaan. Ja sitten tietyt varaumat ovat myös mahdollisia valtiolle tehdä, mutta Suomella ei ole enää pitkään aikaan ollut varaumia, eli tämä siirtymäkausi on ohitettu ja sopimus on kokonaisuudessaan voimassa. Ja useimmissa muissakin valtioissa varaumat ovat niin kuin jo taakse jäänyttä elämää. Ihan näistä oikeuksista, kun lähdetään liikkeelle, mistä saavutettiin konsensus ja yksimielisyys silloin 50-luvulla, kun tämä ihmisoikeussopimus säädettiin, niin se on hyvin pitkälti tällaista klassista vapausoikeusaineistoa. Ja siinä on semmoinen ehkä kovin ydin liittyy oikeuselämään, kidutuksen kielto, orjuuden ja pakkotyön kielto. Eli nämä aivan elementaariset oikeudet aloittavat tämän koko sopimuskokonaisuuden. Ja nämä mainitut itse asiassa ovat sillä tavalla niin ehdottomia, että niistä ei voi tehdä poikkeamia missään olosuhteissa. Sitten nämä muut oikeudet ovat yhtä lailla tärkeitä, niitä ei voi laittaa mihinkään hierarkkiseen etusijajärjestykseen, mutta käytännössä niin kun nämä tietyt vapausoikeudet, eli oikeus vapauteen ja turvallisuuteen, 5. artikla, on hyvin keskeinen, että ei voi mielivaltaisesti riistää kenenkään vapautta. Se on aivan niin kuin olennainen oikeusvaltiossa. Ja 6. artikla on sitten artiklana sellainen, joka tulee nostaa erikseen senkin takia jo esille, että se on yhtäältä se artiklakohta, joka käytännössä on kaikkein eniten oikeuskäytäntöä Strasbourgista aiheuttanut. Ja sitten toisaalta se on myös aivan olennainen koko tämän perusideologian taustalla, eli sille, että jo kansallisella tasolla toteutuu kaikki ne ihmisoikeusvaatimukset, joita muun muassa tämä ihmisoikeussopimus valtiolle aiheuttaa. Eli ideanahan on se, että ihmisoikeusvalituksia ei tarvitsisi tehdä Strasbourgiin asti,
eli tämä ihmisoikeustuomioistuin sijaitsee siis Ranskan Strasbourgissa, vaan niin, että kansallisella tasolla jo tuomioistuimet voisivat oikeudenmukaisessa oikeudenkäynnissä toteuttaa ne oikeudet. Sitten on tiettyjä muitakin hyvin keskeisiä klassisia vapausoikeuksia, oikeus yksityiselämän, perhe-elämän suojaan, viestinnän luottamuksellisuuteen, sananvapaus, kokoontumisvapaus, tiettyjä tällaisia poliittisia oikeuksia muun muassa. Ja yleinen syrjinnän kielto on totta kai aivan olennainen elementti. Sitä itse asiassa koskee yksi lisäpöytäkirjakin vielä, joka tehostaa tätä syrjinnän kieltoa edelleenkin. Mutta nämä niin kuin keskeisimmät oikeudet, kaikki ovat saaneet hyvin paljon oikeuskäytännössä niin kuin hittejä ihmisoikeustuomioistuimen kautta. Mutta katsotaan vielä näitä lisäpöytäkirjoja. Ne, kuten sanottu, ne on niin kuin tällaisia kahtalaisia organisaatioon, menettelyyn liittyviä ja sitten kuitenkin ihmisten, kansalaisten ja jokaisen niin kuin yksilön kannalta olennaisempaa tietenkin on se sisältö, mitä uutta ne tuovat tähän pääsopimukseen verrattuna. Ja niitä on aika lukuisia. Näitä nyt tällä hetkellä on kai 16 lisäpöytäkirja tällä hetkellä menossa, eikä 15 ei ole vielä voimassa, mutta siellä on tehty hyvin merkittäviä uudistuksia. Vuonna 1998 muun muassa ihan tämä järjestelmä muuttui niin, että aikaisemmin toiminut ihmisoikeustoimikunta lakkautettiin ja sen tilalle tuli kokopäiväisesti toimiva ihmisoikeustuomioistuin. Ja se oli ikään kuin linjassa sitten myös tämän juttumäärien kehityksen kannalta nimenomaan. Eli lisäpöytäkirjat todella edellyttää silloin, kun tällaisista menettelyllisistä institutionaalisista asioista puhutaan, edellyttää, niin kuin tämä pääsopimuskin, kaikkien valtioiden yksimielisyyttä ja yhteistä ratifiointia. Mutta sen sijaan sitten nämä sisällölliset lisäpöytäkirjat ovat sellaisia, joihin valtio joko haluaa mennä mukaan tai sitten jättäytyy niiden ulkopuolelle. Mutta kuten jo todettu, niin käytännössä suurin osa lisäpöytäkirjasta on lähes kaikkien valtioiden hyväksymiä. Että muodostaa tämmöisen yhteisen kokonaisuuden. Lisäpöytäkirja itse asiassa alettiin draftata jo hyvinkin pian tämän 50-luvun ensimmäisen pääsopimuksen jälkeen. Et se tietenkin oli sen hetken tulos, mitä saatiin siellä aikaiseksi johtavien poliitikkojen ja asiantuntijoiden toimesta. Nämä klassiset vapausoikeudet, niistä saatiin konsensus, mutta esimerkiksi niin kuin tietyt niin kuin oikeus koulutukseen, oikeus vapaisiin vaaleihin, ulkomaalaisten karkotuskielto ja tämän tyyppiset asiat olivat sitten sellaisia, että niistä ei ihan heti saman tien päästy vielä konsensukseen, mutta sitten aika pian jo tämän pääsopimuksen allekirjoittamisen jälkeen niin kuin lähdettiin työstämään myös näitä lisäoikeuksia. Kuolemanrangaistuksen poistaminen yksi aivan olennainen lisä, joka niin kuin tehtiin myöhemmin tässä niin kuin oikeuksien kehittämistyössä. Sitten käytännössä niin kuten aikaisemmin puhuttiin tuosta ihmisoikeussopimuksen rakenteesta, se lähtee ensin näistä substanssioikeuksista, sitten on se EIT:tä koskevat säännökset ja sekalaismääräykset, niin siellä niin kuin substanssia koskevissa määräyksissä yleensä niin kuin kunkin artiklan kohdalla on tämmöinen tietty rakenne, joka toistuu. Eli niin, että se alussa on ensin ikään kuin se, mistä on kyse, mikä oikeus on kyse, esimerkiksi se oikeus turva niin kuin mielivaltaisia vapaudenriistoja vastaan, ja sitten myöhemmin samassa artiklassa, yleensä toisessa kappaleessa tai kolmannessa kappaleessa, on sitten ne tietyt ehdot kuitenkin, joiden täyttyessä sitä oikeutta voidaan rajoittaa. Ja siellä on hyvin paljon niin kuin yhtymäkohtia itse asiassa, kun vertaa sitä esimerkiksi tähän ihan kansalliseen perusoikeuksien rajoitusedellytysoppiin. Eli täytyy olla laissa säädetty riittävän täsmällisesti, se täytyy olla niin kuin tarkoitusperiin nähden suhteellinen, ei niin kuin liian pitkälle menevä, ja täytyy niin kuin olla hyväksyttävä päämäärä välttämätön demokraattisessa yhteiskunnassa. Et samantyyppistä ikään kuin kotimaisen perusoikeusjärjestelmän kannalta olevaa niin kuin oikeudellista argumentaatiopelinappulostoa on otettu käyttöön meillä, mutta tietenkin siinä on mallina hyvin pitkälti ollut juuri nämä ihmisoikeussopimuksen rakenne. Eli on tietyt oikeudet, joista voidaan tietyillä kriteereillä tehdä poikkeamia. Aikaisemmin mainitsin nämä absoluuttiset oikeudet. Kidutuksen kielto esimerkiksi on sellainen, joka ei mahdollista minkäänlaisten poikkeuksien tekemistä, mutta useimmat muut oikeudet sitten tarkoin rajoitetun edellytyksin mahdollistaa siitä pääsäännöstä poikkeamisen. Tämä on tietenkin aina tällaista punnintaa hyvin pitkälti, kun ihmisoikeuksista tai oikeusperiaatteesta puhutaan. Jotain oikeutta
pyritään toteuttamaan niin, että samalla jotain toistakin oikeutta yhtä aikaa. Ja siinä täytyy löytää sitten se tasapainopiste. Ja nämä tietyt puitteet tälle punninnalle mahdollistaa tämä ihmisoikeustuomioistuimen sopimuksen rakenne. Mikä tässä on vielä huomattavaa, niin se on nimenomaan oikeuksista kyse, siis ihmisten oikeuksista, ei vain kansalaisten, vaan ylipäätänsä ihmisten oikeuksista kyse. Ja nämä on niin kuin oikeuksia, joihin ihminen voi vedota suoraan suhteessa viranomaisiin. Ja tämä sopimus näin ollen, kun puhutaan juuri klassisista vapausoikeuksista, niin luo valtiolle, valtiollisille toimijoille ja viranomaisille velvollisuuksia esimerkiksi pidättäytyä liian pitkälle menevistä toimenpiteistä tai toimenpiteistä, joilla ei ole perustaa lakitasolla esimerkiksi. Ja vastaavasti luo sitten yksilöille oikeutetun odotuksen niin kuin tietylle vapauspiirille. Tässä mielessä niin kuin, todella niin kuin yksityishenkilölle tätä ihmisoikeussopimusjärjestelmän kautta ei koidu sinänsä velvollisuuksia, vaan nimenomaan niin kuin julkiselle taholle, valtiolle ja valtiollisille toimijoille. Käytännössä myös kuntatasolla. Kunnalliset toimijat lasketaan ikään kuin valtion piikkiin tässä merkityksessä. No niin, äsken käytiin tätä ihmisoikeussopimusta, pääsopimusta ja lisäpöytäkirjoja ja sen rakennetta läpi. Ja se on ikään kuin tämä sisällöllinen pohja ja se ydin, mistä on kyse tässä ihmisoikeussopimuksessa. Mutta tietenkin, jotta ne oikeudet käytännössä toteutuisivat, niin katsotaan nyt sitten lähemmin nimenomaan tätä ihmisoikeustuomioistuimen menettelyä, mitenkä se etenee. Koska se on tietenkin nämä oikeustapaukset ja ylipäätään ihmisoikeustuomioistuimen eri kannanotot, jotka sitten viime kädessä määrittelee sen sisällön. Antaa, niin kuin sanottu, lihaa luiden ympärille niihin sinänsä aika suppeasti formuloituihin artiklakohtiin. Eli ihmisoikeustuomioistuin on tällainen ylikansallinen tuomioistuin, joka fyysisesti sijaitsee Ranskan Strasbourgissa lähellä Saksan rajaa. Se on siellä, niin kuin sanottu, pysyvä, täyspäiväisesti toimiva tuomioistuin. Keskeisimmät toimintatavat ihmisoikeustuomioistuimella on yksilövalitukset, valtiovalitukset ja sitten erilaisten raporttien käsittely. Ja näistä ennen kaikkea se yksilövalitukset on se kaikkein keskeisin, ylivoimaisesti keskeisin toimintamuoto. Eli kukin yksilö voi valittaa ihmisoikeustuomioistuimen sitten viime kädessä. Käydään kohta läpi, mitkä ne vaiheet täytyy ensin kotimaassa käydä läpi, jotta pääsee ihmisoikeustuomioistuimeen. Mutta siitä hyvin pitkälti on kyse. Periaatteessa valtiot voivat myös toisen valtion haastaa Strasbourgin oikeuteen. Ne ovat harvinaisempia, niitä on todellakin se parisenkymmentä juttua koko historian aikana vain ollut. Sitten myös tietyt niin kuin raportointimenettelyt tulee yhtenä toimintamuotona lisää tähän palettiin, mutta ne on ehkä vähemmän niin kuin tämän kokonaisuuden kannalta keskeisiä. Et valitusten kautta muodostuva oikeuskäytäntö ja sen välittyminen sitten jäsenvaltiotasolle on se kaikkein olennaisin mekanismi. Se, mitä ihmisoikeustuomioistuin sitten voi tehdä, jos toteaa ihmisoikeusloukkauksen. Toki monesti se, että EIT toteaa, että ihmisoikeuksia on loukattu, on jo niin kuin auktoritatiivisena kannanottona itsessään niin kuin hyvin vahva moite-elementti valtiota kohtaan, ja sen jo täytyy ikään kuin olla riittävä indikaatio siitä, että tilanteen täytyy muuttua. Mutta ihan myös sille yksittäiselle valittajalle ihmisoikeustuomioistuin voi antaa, ja monesti antaakin, ihan konkreettista hyvitystä. Eli se voi olla ihan vahingon korvaus, rahan maksaminen, paitsi niin kuin aineellisista vahingoista, niin myös niin sanottua kärsimyskorvausta. Eli se epäoikeudenmukaisuus, kärsimys, haitta, jota se menettely, joka on loukannut ihmisoikeuksia, on aiheuttanut, niin EIT voi määrätä valtion maksamaan vahingonkorvausta tai muita hyvityksiä. Ja ne kanssa sitten maksetaan käytännössä. Ja sitä valvoo tämä Euroopan neuvoston ministerikomitea. Ja käytännössä ne aina maksetaan. Ja tämä valvonta, kuten todettu, on hyvin, hyvin tehokas. Aina kuitenkaan tämäkään ei ole riittävää, paitsi että siinä on tämä ikään kuin yleinen moite-elementti, yksilökohtainen hyvitys, niin sitten voi olla tilanteita, jossa EIT:n langettava tuomio edellyttää ikään kuin tällaisia yleisiä toimenpiteitä valtiolta. Esimerkiksi niin, että tiettyä lakia muutetaan yksinkertaisesti jatkoa ajatellen, niin että se loukkaus ei enää toistu, tai jotain menettelytapaa muutetaan viranomaisessa. Myös ihan yksilötasolla tämä voi tarkoittaa sitä, että jos esimerkiksi oikeudenkäynti on ollut epäoikeudenmukainen, jonka EIT toteaa, mahdollisesti määrää näitä hyvityksiä maksettavaksi, niin se voi
ei välttämättä, mutta se voi tarkoittaa myös sitä, että sitten tämä yksittäinen sinänsä loppuun käsitelty juttu kotimaassa avataan ylimääräisen muutoksenhahon keinoin. Tuomiovirhekantelu esimerkiksi voidaan tehdä sen perusteella, että EIT on todennut oikeudenloukkauksen. Se, että meneekö sitten kansallinen ylintuomioistuin hyväksymään tämän ylimääräisen muutoksenhahon, niin se on sitten aina tapauskohtainen asia. Semmoista ihan täydellistä automaatiota ei ole, että se täytyisi purkaa, jos vaikka onkin todettu ihmisoikeusloukkaus, mutta se on mahdollinen keino kuitenkin muiden ohella. Ja todellakin tämä ministerikomitea on se taho, joka valvoo. Käydään kohta vielä vähän lähemmin, miten tämä ministerikomitea valvonta käytännössä tapahtuu. Mutta sitä ennen katsotaan vielä tätä ihan, mikä se ihmisoikeustuomioistuin on. Tarkkaan ottaen se koostuu vain ja ainoastaan niistä tuomareista, joita on yksi kustakin jäsenvaltiosta. Eli 47 tuomaria ja nämä 47 sinänsä muodostaa sen tuomioistuimen. Tietenkin se on niin kuin toimijana hirvittävän paljon isompi. Siellä on iso sihteeristö, joka niin kuin valmistelee juttuja, esittelee jutut tuomareille. Mutta niin kuin juuri tuomarit on valittu henkilökohtaisessa ominaisuudessaan kustakin valtiosta sitten määrittämään sen vähimmäisstandardin, mitä kaikkien valtioiden tulee noudattaa. Ja se valintamenettely vaihtelee tietysti kansallisella tasolla, mutta niin kuin viime kädessä se on tämä Euroopan neuvoston parlamentaarinen yleiskokous, eli se PASE, joka valitsee sitten tuomarit. Se on muutettu joku aika sitten tämä toimikausi niin, että se on nyt 9 vuotta, eli se on hyvin pitkä tämä tuomarin toimikausi, sitä ei voi uusia. Eli tässä mielessä niin kun se on riittävän pitkä aika kullekin tuomarille, jotta saadaan tiettyä vaihtuvuutta sitten myös maakohtaisesti. Se, miten sitten EIT, nämä tuomarit juttuja käsittelee, niin tietenkin sitä on käytännönkin väistämättä tai käytännön pakosta johtuen niin kuin eriytetty ikään kuin vähän eri reiteille. Eli tämmöiset selvät tapaukset, joissa EIT nyt ei voi auttaa, jostain syystä juttua ei voida valitusta tutkia, niin ne menee vähän niin kuin tämmöisellä kevyemmällä reitillä, ja sitten ikään kuin nämä perustellut tuomioon johtavat valitukset ohjautuvat vähän eri reittiä. Ja tämä määrittää myös sen kokoonpanon, jossa EIT toimii. Eli tämä kaikkein kevyin kokoonpano, yhden tuomarin kokoonpano, on sitten sellainen, että sitä kautta voidaan niin kuin poistaa EIT:n juttulistalta asioita tai sitten muuten päättää, että EIT ei ota juttua tutkittavakseen. Siihen täytyy sanoa, että se saman valtion tuomari ei koskaan istu näitä yhden tuomarin juttuja, eli se on aina joku toisen valtion tuomari. 3 tuomarin kokoonpano on niin sanottu komiteakokoonpano, ja se on itse asiassa hyvin yleinen kokoonpano. Siinä on mahdollista paitsi vahvistaa se, että jätetään tutkimatta juttu, niin yhden lisäpöytäkirjan muutoksen seurauksena se on nyt myös mahdollista ikään kuin rutiinijutuissa antaa komiteakokoonpanossa 3 tuomarin kokoonpanossa tuomio. Siis tapauksessa, jossa EIT:n oma oikeuskäytäntö on aivan selvä ja vakiintunut ja ristiriidaton. Jos yksikin näistä 3 tuomarista on eri mieltä, että tämä ei ole ihan selvää, niin sitten se siirtyy tähän 7 tuomarin perusjaostokokoonpanoon, joka on todellakin sitten se peruskokoonpano, joka antaa yleensä melkein aina nämä niin kuin normaalit merkittävät tuomiot. Ja siellä on mukana sitten tämä jaoston presidentti, vastaajavaltion tuomari ja 5 muuta tuomaria. Sitten kaikkein merkittävimmät tapaukset ihmisoikeustuomioistuin käsittelee suuressa jaostossa, joka koostuu 17 tuomarista. Ja siellä niin kun EIT saattaa esimerkiksi käsitellä kysymyksiä, joissa tulee ensimmäistä kertaa linjattavaksi joku tietty oikeuskysymys. Tai sitten tilanne, että EIT nimenomaisesti haluaa aikaisempaa omaa oikeuskäytäntönsä muuttaa. Ja sitä kautta niin kun ne ovat niin kun mahdollisimman painoarvoltaan suuria, nämä suuren jaoston tuomiot. Sitten harvinaisempi tuomiomuoto näiden tuomioiden ja valitusasioiden käsittelyn lisäksi on lausunnot, joita EIT voi antaa. Eli esimerkiksi nimenomaan ministerikomitea voi pyytää niin kuin EIT:ltä lausuntoa erilaisissa ihmisoikeussopimuksen tulkintaan liittyvissä kysymyksissä ja joissain harvoissa tilanteissa myös myöhemmästä täytäntöönpanokysymyksistä voi ministerikomitea pyytää lausuntoa. Ja nyt on vireillä
ei ole vielä tullut kansallisesti voimaan, mutta lisäpöytäkirja, joka mahdollistaisi sen, että kansalliset ylimmät tuomioistuimet voivat pyytää EIS:n tulkinnasta vireillä olevan jutun puitteissa lausuntoa ihmisoikeustuomioistuimelta. Siinä mielessä tämä, sitten kun se tulee voimaan, niin pikkusen siirtää menettelyä vähän samaan suuntaan kuin mistä on kyse Euroopan unionin tuomioistuimen ennakkoratkaisuissa. Tämä ei ole siis vielä voimassa, mutta tällä lailla uutena menettelymuotona pyritään lisäämään tämmöistä dialogia kansallisen tason tuomioistuinlaitoksen ja ihmisoikeustuomioistuimen välillä jo ikään kuin ennakollisesti niin, että se voidaan ottaa huomioon ihan vireillä olevissakin jutuissa. No sitten käytännössä, miten se juttu sitten elää. Mä jo viittasin näihin erilaisiin käsittelyreitteihin, eri kokoonpanoihin, mutta joka tapauksessa, kun uusi valitus tulee ihmisoikeustuomioistuimeen, niin se ensivaiheessa ikään kuin laaditaan tällainen alustava asiakirjavihko. Jotta juttu voidaan rekisteröidä EIT:ssä, niin sen täytyy niin kuin täyttää nämä tietyt muodolliset kriteerit, että se on oikein laadittu. Ja siellä on itse asiassa aika yllättävänkin, sanotaan, ei nyt vuosi vuodelta, mutta pikkuhiljaa tiukentuvaa ohjeistusta ei itse antanut, mitenkä tulee valittaa. Se on edelleenkin maallikolle mahdollista, mutta se on nyt hieman koukeroisemmaksi mennyt ajan kanssa. Mutta tuolla ihan ensivaiheessa tehdään tämmöinen muodollinen tsekkaus siellä ihmisoikeustuomioistuimen EIT:n sihteeristössä. Sitten ikään kuin uusi elementti näin suomalaisesta vinkkelistä katsottuna on tämmöinen tietty erillinen päätös tutkittavaksi ottamisesta. Suomessahan ei tuomioistuinlaitoksessa tai muuallakaan tehdä tällaisia nimenomaan admissibility decisions, eli muodollisia tutkittavaksi ottamispäätöksiä, mutta niin kuin EIT:ssä se on ollut aina vakiintunut toimintatapa. Ja siinä vaiheessa, jos juttu otetaan tutkittavaksi, niin se on tietysti jo läpäissyt tämän ensivaiheen seulan, valitus on muodollisesti oikein laadittu, ja sitten siinä vaiheessa EIT:n sihteeristössä valmistellaan ikään kuin sen valituksen kommunikointia vastaajahallitukselle. Ja siinä yhteydessä pyydetään ikään kuin lausuntoa, kannanottoa valitukseen, siitä annetaan vastinemahdollisuus, ja sitten itse asiassa säännönmukaisesti EIT pyrkii myös kartoittamaan sen mahdollisuuden, että olisiko se juttu kuitenkin sovittavissa vielä pois. Eli sovinnollinen ratkaisu on aina yksi käytettävissä oleva vaihtoehto. Sitten käytännössä on kuitenkin niin, että sovintoja ei välttämättä kovin usein saada aikaiseksi, jos valittaja pysyy kannassaan tai jos valtio ei halua tulla vastaan, niin sitten mennään siihen peruskäsittelyyn, sen käsittelyyn, että onko jotain sopimusartiklan kohtaa tai useampaa loukattu. Ja tässä mielessä sitten oikeudenloukkauksen vahvistava tuomio, kuten todettu, niin voi jo itsessään olla vahva signaali. Mutta käytännössä niin tämä menettely kuitenkin on kirjallista hyvin pitkälti. Eli lähes kaikki jutut, jotka tähän jaostokäsittelyvaiheeseen pääsevät, mikä on itse asiassa aika pieni prosentti kaikista valituksista, niin ratkaistaan pitkälti kirjallisen aineiston, tai oikeastaan ihan täysin kirjallisen aineiston pohjalta. Eli niin, että ne kansallisten tuomioistuinten ja kansallisten viranomaisten ikään kuin selvittämät faktat otetaan niin kuin lähtökohdaksi, ja niistä sitten EIT käy oikeudellista analyysiä. Ja hyvin harvoin EIT voi sitten myös suullisen käsittelyn järjestää, jotka sitten ihan fyysisesti käydään tuolla Strasbourgissa paikan päällä. Mutta nekään eivät ole sillä tavalla suullisia käsittelyitä, että niissä niin kuin faktaselvityksiä varsinaisesti lähdettäisiin tekemään, mutta se on ehkä enemmän tämmöistä oikeudellista argumentointia. Toki myös faktakysymyksiin vastaamista. Et merkittävimmissä asioissa näitä järjestetään, mutta niitä on hyvin säästeliästi. Et kyllä se menettely on pitkälti kirjallinen. Ja sitten EIT, kun aikanaan antaa tuomion tämän kirjallisen menettelyn jälkeen, niin se on ikään kuin saman tien siinä mielessä lopullinen, että siitä ei voi niin kuin eteenpäin valittaa minnekään. Kylläkin tämä suuri jaosto, minkä mainitsin äsken, tämä 17 tuomarin kaikkein isoin kokoonpano, niin tuomion tyytymätön voi sitten valtio esimerkiksi pyytää, jos on saanut oikeusloukkauksesta tuomion, voi valtio pyytää, että se otettaisiin uudelleen käsiteltäväksi suureen jaostoon. Ja siinä on sitten erillinen paneeli EIT:n sisällä, joka ratkaisee sen kysymyksen, että voidaanko myönnettä, ei se ole valituslupaa, mutta että siirretäänkö juttu suureen jaostoon. Useimmiten ei siirretä. Ja siinä on tämmöinen 3 kuukauden odotusaika ikään kuin, ja 3 kuukauden jälkeen se tulee aivan lopulliseksi.
Sitten vielä yksi elementti mainittava, itse asiassa liittyy tähän vireillä olevan käsittelyyn, tällaiset väliaikaiset turvaamistoimenpiteet. Puhutaan Rule 39, eli tuomioistuimen sääntö 39 mukaan voi EIT antaa väliaikaismääräyksen siitä tyypillisemmin aiheesta, että jotain henkilöä ei poisteta valtiosta pois ulkomaille, jos esimerkiksi ei ole oleskelulupaa tai on käännytyspäätös ja on tilanne, että sitä käännytettävää henkilöä esimerkiksi uhkaa ulkomailla kidutuksen riski tai kuolemanvaara, niin silloin henkilö voi viime kädessä kääntyä ihmisoikeustuomioistuimen puoleen valituksen yhteydessä, että sitä ei voi niin kuin irrallaan valituksessa tehdä, pitää valittaa EIT:hen ja samalla pyytää, että annetaan määräys, että tätä ei voi panna täytäntöön. Ja nämä käsitellään todella nopeasti EIT:ssä, sihteeristössä, siis ihan samana päivänä joka tapauksessa, muutamassa tunnissa parhaimmillaan tulee se. Sitten käytännössä vaan, jos se on niin tämän kiellon myöntävä päätös, niin se kommunikoidaan hyvin nopeasti valtiolle, jonka velvollisuutena on sitten viime kädessä sille poliisipartiolle asti saada se tieto, että nyt ei täytäntöönpanoon ryhdytä, jonka jälkeen se tilanne jää odottamaan sitä, että se valitusasia ratkaistaan EIT:ssä lopullisesti. Ja näitä kyllä myös kunnioitetaan oikein hyvin. Okei, mutta äsken mä mainitsin, että suomalaiseen lainkäyttöön ja hallintokulttuuriin ei sisälly tällaista elementtiä kuin varsinainen tutkittavaksi ottamispäätöksen tekeminen, mutta EIT:ssä se on hyvinkin olennainen. Ja tämä on ehkä yllättävää, miten tuomioistuinmainen tämä EIT-menettelynä kuitenkin on. Eli nimensä mukaisesti kyse on tuomioistuimista ja se viittaa siihen, että siellä on aika paljon tällaisia menettelyllisiä kriteereitä, kynnyksiä, jotka on ylitettävä, jotta voi sen jutun sinne vireille saada ja vielä voittaa. Eli käytännössä niin, EIT ei ole mikään tällainen ylimääräinen muutoksenhakuelin. Se ei ole myöskään mikään varsinainen valtiosääntötuomioistuin, eurooppalaisen tason valtiosääntötuomioistuin, vaan niin kuin oma lakisensa ihmisoikeuksia valvova tietyn minimistandardin asettava tuomioistuin. Ja tässä mielessä niin kuin EIT on tietenkin itse sidottu siihen ihmisoikeussopimukseen ja sen mukaisiin määräyksiin EIT:n omasta toimivallasta. Ja totta kai kun se on niin kuin 47 valtion yhteisesti hyväksymä toimija tietyin pelisäännöin, niin niitä pelisääntöjä on myös noudatettava. Ja tässä mielessä niin kun on aika tärkeää aina varmistua, että esimerkiksi se aihe ja asia, mistä ihminen valittaa, on todellakin sellainen asia, joka on ensinnäkin ylipäätään ihmisoikeussopimuksessa turvattu oikeus, ja että se koskettaa tätä henkilöä henkilökohtaisesti, suoranaisesti, joko häntä tai hänen perhettään. Mutta niin mitään yleistä valitusta siitä, että esimerkiksi oman valtion lainsäädäntö joltain osin on huono tai ihmisoikeuksien vastainen ilman liittymää juuri omaan keissiin, niin sellaiset niin in abstracto valitukset eivät ole mahdollisia. Eli puhutaan niin sanotusta uhriedellytyksestä. Täytyy olla niin nimenomaan itse se oikeudenloukkauksen uhri konkreettisessa asiassa. Ja vain tällaisista asetelmista voi sitten ihminen lähteä tarvittaessa tuonne EIT-reitille. Mutta ennen kuin sillä reitillä voidaan lähteä, niin on hyvin olennaista, että ensin kaikki kansalliset tehokkaat oikeussuojakeinot on käytettävä loppuun, ihan tappiin asti. Eli käytännössä ideana siellä taustalla on se, että niin kuin valtiolle annetaan säännönmukaisen muutoksenhakumenettelyn puitteissa ensin mahdollisuus itsensä korjata asiat, panna se kuntoon muutoksenhakuvaiheessa esimerkiksi. Ja vasta, jos nämä kaikki kansallisen oikeusturvajärjestelmän stepit ikään kuin pettävät, ainakin valittajan mielestä, antavat väärän lopputuloksen tai eivät anna turvaa tietyltä ihmisoikeusloukkaukselta, puuttumiselta, niin vasta sitten on mahdollista kääntyä EIT:n puoleen. Eli kaikki kansalliset oikeussuojakeinot todella on käytävä loppuun asti. Ja sitten siinä on tämmöinen 6 kuukauden määräaika, jota myös tulkitaan hyvin tiukasti. Yhdenkin päivän myöhästyminen kerta kaikkiaan johtaa siihen, että valitus jätetään tutkimatta. Vaikka se olisi miten asiallisesti perusteltu, vaikka miten isosta asiasta kyse, päivän myöhästyminen ei tutkita. Eli se on aika niin kuin, tuossa mielessä tiukkaa tuo menettely tuolla. Tuohon kansallisiin oikeussuojakeinoihin vielä, jos niin kuin lihavoitan asiaa tuolta osin, se ei riitä, että käy ne kaikki stepit läpi, esimerkiksi niin, että käräjäoikeudesta valittaa hovioikeuteen ja hovioikeustuomiosta hakee vielä valituslupaa korkeammalta oikeudelta tai hallintolainkäyttölinjalla hallinto-oikeuteen ja siitä korkeampaan hallinto-oikeuteen. Se, että niin kun saa päätöksen, että ei valituslupaa joko
korkeimmasta oikeudesta tai korkeimmasta hallinto-oikeudesta sinänsä riittää niin kuin näiden steppien läpikäymisen kannalta, mutta asiallisesti myös on niin, että joka ikisessä muutoksen vaiheessa kotimaassa jo täytyy vedota kaikkiin niihin samoihin asioihin, joista on kyse myös sitten siinä ihmisoikeusvalituksessa. Ja jos nyt esimerkiksi tekee niin, että valittaa jostain vaikkapa tuomarin puolueellisuudesta, hovioikeusvalituksessa vetoaa tähän seikkaan, ja sitten hovioikeusratkaisun jälkeen pyrkii hakemaan valituslupaa korkeimmasta oikeudesta, mutta ei sitten siinä hovioikeudesta korkeimpaan oikeuteen vaiheessa enää vetoa tähän tuomarin esteellisyysseikkaan, niin asia jää tutkimatta. Eli ei sen takia niin kuin edellyttää, että niin kuin kaikissa vaiheissa annetaan mahdollisuus panna asia kuntoon. Ja tässäkin mielessä tietysti tämä avustajan käyttäminen kansallisellakin tasolla on monesti suotavaa. Sitten tiettyjä muitakin ehtoja on tälle tutkittavaksi ottamiselle. Esimerkiksi se, että vain kerran voi koettaa EIT. Että sama asiaa ei tutkita enää ihmisoikeustuomioistuimessa. Ei myöskään sellaista, jossa on johonkin muuhun kansainväliseen tuomioistuimeen pyritty menemään. Ja tämä sitten, että niin kuin jo sanottu, niin sen valituksen aiheen täytyy jotain EIS:n tai sen lisäpöytäkirjan turvaamaa oikeutta koskea. Jos se koskee esimerkiksi sitä, että asianomistaja ei ole saanut vaatia rangaistusta rikoksesta epäilylle. Se ei yksinkertaisesti ole sellainen oikeus, jota ihmisoikeussopimus tai lisäpöytäkirjat turvaa. Toisin kuin kotimaisittain. Meillä Suomessa tällainen oikeus on perustuslain kautta, mutta niin kuin ihmisoikeussopimus sitä ei turvaa. Ja tämänkin tyyppinen niin kuin sisällöltään ikään kuin väärään asiaan kohdistuva valitus jää sitten tutkimatta, koska se ei kuulu tähän soveltamisalaan. Sitten siinä on myös tiettyjä alueellisia ja ajallisia soveltamisaikakriteereitä, ne harvemmin tulee kyseeseen. Sitten vielä uudempaa kehityspiirrettä ilmentää tämmöinen niin sanottu merkittävän haitan kriteeri. Eli se on varattu tilanteisiin, jossa niin kuin periaatteessa saattaa olla ihmisoikeussopimusta loukattu, mutta siinä on kyse ehkä niin vähämerkityksellisestä pienestä asiasta, että EIT sitten voi tapauskohtaisesti päättää, että me emme kuitenkaan tätä lähde tutkimaan. No, tätä ehtoa EIT soveltaa hyvin kyllä pidättyväisesti. Ja tietysti nyt aivan ilmeisen mahdottomat ja oikeuden väärinkäyttöä ilmentävät valitukset myös jäävät tutkimatta. Mutta kuten todettu, tuossa on hyvin monta tämmöistä tavallaan sudenkuoppaa, mihin yksittäinen valittaja voi pudota. Ja sieltä kaiken täytyy lähteä sieltä kansalliselta tasolta, että niin kun todellakin vetoaa aidosti niihin kaikkiin samoihin asioihin jo kotimaan prosessissa. Ja ideana nyt on, että asiat tulisi kuntoon jo kotimaassa. Mutta jos ei, niin sitten on mahdollista mennä EIT:hen asti. Ja käytännön neuvoja ihan suomenkin kielellä ja ruotsin kielellä löytyy niin kuin hyvin EIT:n omalta kotisivuilta. Siellä on virallinen valituslomake, jota itse asiassa on pakko käyttää nykyisellään, mikä vapaamuotoinen ei enää kelpaa. Ja se pitää täyttää tarkoin kaikki liitteet, jokaisen oikeusasteen päätös, tuomioistuinpäätös esimerkiksi tulee ohjeistaa. Sen lisäksi yleensä myös omat valituskirjaimet, jotta ei tässä juuri voidaan kontrolloida, että kaikissa vaiheissa on vedottu niihin tiettyihin samoihin kysymyksiin kuin EIT-valituksessakin. Ja tässä mielessä niin kun se on siinä lähtökohtaisesti helppoa, kun noudattaa näitä ohjeita. Omaa kieltä voi käyttää aluksi, ei ole avustajapakkoa aluksi. Mutta sitten jos se valitus ikään kuin menestyy sen verran pitkälle etenee, että se kommunikoidaan, annetaan tiedoksi valtiolle tai hallitukselle, niin silloin sen kommunikoinnin jälkeen käsittelykieleksi muuttuu joko englanti tai ranska, ja silloin on myös pakko hankkia oikeudenkäyntiavustajaa. No ideana on se, että sitten kun se tulee siihen joko 3-tuomarikomiteaan tai 7-tuomarin jaostokokoonpanoon, niin siellä on tuomareita eri valtioista, ja eivät hän tietenkään voi ymmärtää suomea tai ruotsia kaikki, vaan se pitää niin kuin EIT:n omilla virallisilla kielillä joko ranskaksi tai käytännössä Suomen tapauksessa englanniksi voida käsitellä niin, että nämä muutkin tuomarit pystyy lukemaan ja ymmärtämään aineiston. Mutta tämä koskee aika pientä osaa valituksia. Noin 95% valituksista EIT:ssä jää tutkittavaksi ottamatta. Et se on se vain noin 5%, jotka sitten läpäisee kaikki nämä stepit ja tulee tutkittavaksi. Eli todella niin kuin avustaja pakkoa ei ole, mutta kyllä se käytännössä kannattavaa on paitsi kotimaassa, niin myös EIT:ssä käyttää avustajaa, jotta juttu ei ainakaan tällaisiin muodollisiin puutteisiin kaadu, jos se on niin kuin asiallisesti perusteltu asia. Sitten Suomi on, niin kuin sanottu, niin vuodesta 1990 ollut
EIT:n jäsenvaltio, eli aika paljon vähemmän aikaa kuin muut Pohjoismaat. Suomi on kuitenkin saanut aika paljon tuomioita EIT:stä ja myös langettavia tuomioita. 2015 vuoden loppuun mennessä oli 138 tuomiota Suomi saanut, ja niistä noin 3/4 oli sitten langettavia. Ja se on iso määrä. Samana aikana, tai itse asiassa paljon pidemmänä aikana, kaikki muut Pohjoismaat yhteensä, jotka ovat siis olleet EIT:n ja ES:n jäseniä paljon pitempään kuin Suomi, niin kaikki muut Pohjoismaat yhteensä ovat saaneet paljon vähemmän tuomioita kuin Suomi yksin paljon lyhyemmässä ajassa. Tämä on niin kuin aika hätkähdyttävä tilanne meillä ollut tuossa vertailevassa mielessä. Mutta tilanne on paljon parantunut viime vuosina 2000-luvun 10 jälkeen, niin Suomen tuomioiden määrä on kyllä pienentynyt ja tavallaan aika paljon vähemmän on myös enää juttuja vireillä Suomea koskevia valituksia. Mutta se, missä Suomi on ollut ongelmissa ja saanut tuomioita, niin ennen kaikkea liittyy oikeudenmukaiseen oikeudenkäyntiin ja ennen kaikkea oikeudenkäynnin kestoon. No nyt meillä on säädetty kansallisella tasolla EIT:nkin mielestä tehokkaat oikeussuojakeinot joko ylipitkän keston estämiseksi tai ainakin sitten sen hyvittämiseksi. Ja kun on riittävät kotimaiset oikeussuojakeinot tietystä asiassa olemassa, niin sitten se käytännössä tämä kestoesimerkin kohdalla tarkoittaa sitä, että tämän tyyppisiä valituksia ei oikein enää menestyksellä pysty EIT:hen viemäänkään. Et se tilanne on parantunut siltä osin. Mutta sitten sananvapaus on toinen tämmöinen temaattinen kokonaisuus, josta Suomi on saanut aika paljon langettavia tuomioita, mutta ei niistäkään enää ihan viime vuosina. Et siinä on korkein oikeus ja muut oikeusasteet hyväksyneet ikään kuin sen argumentaation, mitä EIT omassa oikeuskäytännössään on Suomelle antanut, ja oikeustila on siinä mielessä parantunut. Sitten Suomi on tiettyjä tuomioita saanut myös niin kuin perhe-elämän suojaan liittyvistä kysymyksistä. Tietty kaksoisrangaistusproblematiikka on aikaansaanut meillekin ihan merkittäviä järjestelmän muutoksia. Mutta kaiken kaikkiaan niin kun Suomen tilanne on viime vuosina 2010-luvun jälkeen niin kun ehkä tasoittunut, tullut vakaammaksi siinä mielessä, että me ei erottauduta enää muista Pohjoismaista niin paljon, ja me aletaan olla niin kun saatu se hyöty tästä EIT:n oikeuskäytännön kautta omaan oikeusjärjestelmään, niin kuin on tarkoitus ollutkin alun perin. Hyvä. Äsken ollaan nyt käyty läpi, mitä tämä ihmisoikeustuomioistuin niin konkreettisena menettelynä on ja mistä se koostuu. Mutta vähän vielä yksi aspekti lisää tähän oikeuskäytäntöön, joka on se olennainen, on tietyt tulkintaperiaatteet, miten ihmisoikeustuomioistuin tulkitsee tätä ihmisoikeussopimusta. Mä oon jo viitannut monestikin siihen, että se itse artiklatekstimassa on varsin suppea ja sitä juuri tällä tulkintakäytännöllä elävöitetään ja annetaan se viime kädessä konkreettinen merkitys oikeuksille. Ja siinä juuri nämä tietyt tulkintaperiaatteet ovat olennaisia. Ja ne ovat itse asiassa vakiintuneet hyvinkin tuolta EIT:n alkuajoista lähtien. Eli tämmöinen kyse on valtiosopimuksesta, kansainvälisestä sopimuksesta, ja siihen sovelletaan tämmöistä ihan yleistä valtiosopimusten tulkintaa koskevaa Wienin yleissopimusta. Tarkoittaa, että vilpittömässä mielessä tulkitaan sopimuksen päämäärän ja tarkoituksen valossa ja niin, että ilmaisulle annetaan niiden tavanomainen arkikielinen normaali merkityssisältö asiayhteydessään. Ja käytännössä niin kun tämä tarkoittaa muun muassa sitä, että jos on epäselvä tilanne, niin sitten pikemminkin tulkitaan sitä asiaa sen valittajan ihmisoikeuksien kannalta myönteisesti kuin ikään kuin valtiolle edullisesti. Että tämmöinen tietty niin kuin perustarkoitus on kuitenkin se ihmisoikeuksien suojelu, niin se tarkoitus tulee ottaa tulkinnassa huomioon, vaikka sanamuodosta lähdetäänkin. Ja käytännössä niin tämä hyvin keskeinen tulkintaperiaate on niin sanottu subsidiariteetti eli toissijaisuusperiaate. Tarkoittaa pitkälti sitä, että kansainvälinen tuomari siellä Strasbourgissa jättää riittävän pelivaran sille kansalliselle tuomarille ja kansalliselle valtiolle. Eli tietyn niin kuin toissijaisen suojelun tarkoitus on koko tällä järjestelmällä. Ja se tietty minimitaso on se, mitä noudatetaan. Ja totta kai eri valtioissa on niin kuin vähän erilaisia järjestelmiä, jonkin verran vaihtelevia käytäntöjä, ja siihen niin kuin täyteen harmonisointiin ei niin kuin ole tarkoitus lähteä. Ja sen takia niin kuin se on siinä mielessä toissijaista kuitenkin, viimekätistä turvaa. Tehokkuusperiaate on sitten yksi keskeinen myöskin. Se tarkoittaa sitä, että
oikeudet, mitä ihmisoikeussopimuksessa on turvattu, niin ne ei saa jäädä niin kuin illusorisiksi tai teoreettiseksi, vaan niiden täytyy ihan oikeasti elävässä elämässä konkretisoitua ja toteutua. Ja tässä valossa tulkitaan muuttuvassa yhteiskunnallisissa olosuhteissa ihmisoikeussopimusta, aina vähän päivitetään sen tulkintaa, niin se on myös käytännössä tehokasta. Jos faktat tai niin kuin olosuhteet muuttuvat, niin tulkintaa sitten tulee sopeuttaa niin, että edelleenkin oikeudet tehokkaasti toteutuvat. Jos se, että niin kuin yhteiskunta muuttuu, ja tämä on niin kuin vanha sopimus 1950-luvulta, niin tarkoittaa sitä, että tulkinnan on oltava elävää, dynaamista ja evolutiivista. Jos ei näin olisi, niin hyvin helposti olisi sitten lähellä se tilanne, että EIT ja ihmisoikeussopimus muodostuisi vain kehityksen jarruksi. Esimerkiksi 1950-luvulla, eli pian tämän EIS:n solmimisen jälkeen, niin tuli valituksia siitä, että monessakin valtiossa homoseksuaalinen käyttäytyminen oli kriminalisoitua, siis rangaistavaa. Ja ne jätettiin 50-luvulla ilmeisen perusteettomina valituksina tutkimatta EIT:ssä. Mutta sitten yhteiskunnalliset olosuhteet, arvostukset ovat muuttuneet. Euroopan eri valtioissa on niin kuin tapahtunut tämän kysymyksen arvottamisessa aivan merkittävä siirtymä. Niin se näkyy jo sitten 80-luvulla EIT:ssä ihan vastaavista valituksista. Niitä ei jätetty tutkimatta ilmeisen perusteettomina, vaan päinvastoin niitä tuli sitten 8 artiklan loukkauksen vahvistavia tuomioita. Se osoittaa, että tämä elää ajassa, käy vuoropuhelua näiden jäsenvaltioiden oikeuskehityksen kanssa. Ja tulkitaan sillä tavalla niin kuin muuttuvana puhutaan living instrument, eli tämmöinen elävä asiakirja, joka niin kuin käy dialogia ja muuttuu yhteiskunnallisten muutosten mukana. Mutta ei mitenkään yllättävästi, vaan niin, että se tapahtuu niin kuin johdonmukaisena, ennakoitavana jatkumona. Tietenkin muuten se olisi jo valtiollekin kohtuutonta, jos 1-2 tulkinta muuttuisi. Ja tämmöiseen tiettyyn jatkuvuuteen ja ennakoitavuuteen tähtäävätkin monet nämä tulkintaperiaatteet, mitä EIT:ssä sovelletaan. Ja aivan olennainen tekijä on tässä suhteessa tämän dian harkintamarginaalioppi. Se on itse asiassa ollut mukana tämä harkintamarginaali ihan niin kuin alusta lähtien EIS:ssä. Se on ehkä nyt viime aikoina vaan korostunut. Se on otettu ihan nimenomaisemminkin huomioon. Mutta ideana on se että tietty yhteiskunnallinen ero sallitaan eri valtioiden välillä. Todellakaan kaikkea ei harmonisoida, ja sillä kansallisella tasolla tehtävät harkinnat on kuitenkin se lähtökohta, ja täytyy tietty liikkumavara sallia kansallisille viranomaisille ja tuomareille. Todellakin niin kuin yhteiskunnalliset olosuhteet, se paikallinen oman valtion tuomari tuntee paremmin, ja tavallaan eri valtioista tulevien EIT-tuomareiden ikään kuin sanelu sen yli tai päälle tai se ohittain olisi sitten tämän harkintamarginaaliopin kannalta hyvinkin ongelmallista. Siinä on kyse myös EIT:n omasta ikään kuin legitimiteetistä, että se tietenkin on jäsenvaltioiden yhteinen organisaatio ja toimielin, ja sen täytyy ikään kuin toimia sillä yhteisellä pohjalla. Ja siinä mielessä riittävä joustavuus tuossa harkinnassa myös jättää. Yksi niin kuin, ajankohtainenkin esimerkki harkintamarginaaliopista on oikeus avioliittoon samaa sukupuolta olevien kesken. Ja tässä 2010 Schalk ja Kopf vastaan Itävalta-tuomiossa oli vielä tilanne, noin 6 vuotta siis sitten, se, että EIT totesi, että vain 6 47 jäsenvaltiosta sillä hetkellä kansallisessa lainsäädännössään salli avioliiton samaa sukupuolta olevien kesken. No, tilanne on nyt muuttunut ja muuttuu varmaan tässäkin kysymyksessä ajan kanssa. Suomessakin 2017 alkuvuonna tulee voimaan tällainen lainmuutos, joka mahdollistaa samaa sukupuolta olevien avioliitot. Ja pikkuhiljaa, jos riittävän moni jäsenvaltio tekee vastaavia muutoksia, niin EIT:nkin linja voi muuttua. Tuossa Schalk ja Kopf-tapauksessa vielä lopputulos oli se, että siinä ei ollut oikeudenloukkausta, vaikka ei ollut mahdollista avioitua samaa sukupuolta olevien. Mutta tämäkin voi olla sellainen, se silloin niin kuin liittyi niin elimellisesti siihen harkintamarginaaliin ikään kuin sisältymänä osana, että ei katsonut voimansa, että siinä olisi todeta oikeudenloukkausta. Että se jäi niin kuin harkintamarginaaliin. Ja hyvin läheistä sukua tällä harkintamarginaalille on sitten niin sanottu konsensustulkinta, jossa niin kuin oikeastaan oikeusvertailevalla metodilla EIT saattaa
ihan nimenomaisestikin vertailla eri valtioiden oikeusjärjestelmiä ja todeta, että näin ja näin monessa valtiossa tietystä asiasta vallitsee tämmöinen yhteneväinen näkemys. On tietty yleiseurooppalainen standardi, yhteinen konsensus. Ja tavallaan mitä niin kun selkeämpi tämä konsensus on, niin tavallaan jos siitä valtio poikkeaa, niin tavallaan lähtökohtaisesti sitten ikään kuin perustelutaakka esimerkiksi jollekin rajoittavammalle käytännölle voi kääntyä sitten sille erilaiselle valtiolle. Ei niin, etteikö joku valtio voisi yksinkin jäädä tietyssä asiassa yhdelle eri linjalle kuin muut valtiot. Ei se automaattisesti tarkoita ihmisoikeuksien loukkausta, mutta kuitenkin niin kuin tämmöisenä tulkinnallisena metodina tämmöinen oikeusvertailevan konsensuksen hakeminen on aivan niin kuin tyypillinen EIT:lle. Ja se juuri käy sitä tiettyä niin kuin valtiosääntöstä ja ihmisoikeusdialogia eri valtioiden kansallisten ylimpien tuomioistuinten kanssa esimerkiksi, että saavutetaan se tietty yhteinen minimitaso ja yhteinen standardi. Oikeus aborttiin oikeastaan esimerkkinä tuosta voisin mainita myöskin vuodelta 2010 A, B ja C vastaan Irlanti-tuomio, jossa Irlannin kansallisen lainsäädännön mukaan ei ollut mahdollista saada aborttia ja sitä varten joutui sitten raskaana olevat naiset matkustamaan ulkomaille saadakseen abortin Yhdistyneeseen kuningaskuntaan näissä tapauksissa. Ja tässä niin kuin juuri yhtenä esimerkkinä tästä konsensustulkinnasta niin kuin EIT vertaili eri valtioiden olosuhteita ja totesi muun muassa sen, että niin kuin ei vallitse tämmöistä yhtenäistä konsensusta, yhtenäistä näkemystä siitä, mikä on tarkkaan ottaen elämän alkuhetki. Että siinä oli niin kuin laaja harkintamarginaali. Ja erityisesti kun kyse on tämmöistä hyvin niin kuin vahvasti arvoihin viittaavasta ja arvoihin sidotusta kysymyksestä. Ja tässä niin kuin nämä kaksi ekaa valittajaa A ja B, niin heidän kohdallaan, kun vielä lääketieteellinen jälkihoito oli mahdollistettu Irlannissa, niin ei ollut 8 artiklaa loukattu, vaikka eivät saaneet kotimassaan aborttia. Sen sijaan sitten tämä C, kolmas valittaja, hänen kohdallaan todettiin 8 artiklan loukkaus. Siinä oli faktat erilaiset, eli siinä oli tämmöinen kuoleman sairas nainen, joka oli tullut vahingossa raskaaksi, ja kyse oli todellakin äidinkin elämää uhkaavasta tilanteesta. Ja tässä asetelmassa EIT katsoi tämän eurooppalaisen yhteisen konsensuksen olevan niin vahva siihen suuntaan, että se äidin elämää tulee suojella, ja Irlanti oli siinä tapauksessa laiminlyönyt positiiviset velvollisuutensa turvata mahdollisuus ainakin saada arvioitavaksi, että onko abortille perusteita. Tämä on nyt yhtenä esimerkkinä siitä, että todellakin EIT ihan aktiivisesti hakee tämmöistä yhteiseurooppalaista linjaa monessa kysymyksessä ja sitä kautta kehittyy ajassa. Hyvä, eli nyt ollaan puhuttu ihmisoikeustuomioistuimesta ja ihmisoikeussopimuksesta, siitä kaikkein niin kuin tunnetuimmasta Euroopan neuvoston toimijasta. Mutta toinen vielä hyvinkin vaikutuksellinen ja tunnettu toimija myöskin on eurooppalainen yleissopimus kidutuksen ja halventavan ja epäinhimillisen kohtelun estämiseksi. Se on hirvittävä nimihirviö. Sitä tyypillisesti käytetään englanninkielistä lyhennettä CPT, Convention Against Torture, for the Prevention of Torture, eli CPT. Ja se on ikään kuin nimenomaan erillisesti tämän, ei vaan niin kuin sen kaikkein graaveimman muodon, eli kidutuksen torjumiseksi perustettu sopimusjärjestelmä, vaan ehkä käytännössä hyvin paljon se liittyy myös niin kuin epäinhimilliseen halventavaan kohteluun, ja sitä kautta niin kuin viittaa hyvin pitkälti muun muassa suljettuihin laitoksiin, ihmisten kohteluun mielisairaaloissa tai poliisiputkissa ja vankiloissa. Ja tämän niin kuin, tällä toimintakentällä ihan spesialisoitu elin, joka valvoo juuri ihmisten niin kuin inhimillistä kohtelua. Ja tämä on itse asiassa ihan vakiintunut osa, se on vuodelta 1989 asti toiminut elin, mutta se on hyvin aktiivisesti toiminut sen jälkeen. Ja muun muassa EIT omassa oikeuskäytännössä hyvin useinkin viittaa sitten siihen, mitä tämä kidutuksen epäinhimillisen kohtelun torjuntaelin, eli CPT, omissa kannanotoissaan, maaraporteissaan esimerkiksi toteaa. Suomessa tämä on tullut aika pian voimaan sen solmimisen jälkeen, eli vuonna 1991, eli varsin pian sitten sen varsinaisen EIS:n jälkeen. Varsinaista kidutuksen määritelmää tästä sopimuksesta ei löydy, mutta tämä ihmisoikeussopimuksen 3 artikla, kidutusta koskeva epäinhimillistä ja halventavaa kohtelua ja rangaistusta koskeva artikla, on se ikään kuin perus selkänoja, johonka tämä myös CPT toiminnassaan nojaa.
ja pyrkii ennen kaikkea ennaltaehkäisemään tällaista kaltoinkohtelua. Että se ei ole niinkään tällainen niin kuin jälkikäteinen faktoja selvittävä, valituksia käsittelevä taho. Valituksia se ei käsittele, vaan se nimenomaan pyrkii erilaisilla maatarkastuksilla ja niistä laatimilla raporteillaan käymään dialogia eri valtioiden kanssa ja käymään ihan fyysisesti paikan päällä tutkimassa eri laitoksia. Eli silloin on oma tämmöinen komitea, se CPT-komitea, ja todella tietyin määräajoin käy delegaatio eri jäsenvaltioissa. Suomessakin se on monta kertaa käynyt, ja se on ihan perusteellinen vierailu, pari viikkoa. Viimeksi Suomessa tämä delegaatio kävi ja tarkasti hyvin monta paikkaa suljettua laitosta, ja siitä sitten hyvin kattavan raportin laati. Ja se pyrkii niin kuin avoimesti, monipuolisesti tutkimaan erilaisia sekä mielisairaaloita, poliisiputkia että vankiloita, ja olennaista, että heillä on vapaa pääsy kaikkiin paikkoihin. He voivat keskustella luottamuksellisesti vapautensa menettäneiden kanssa, vaikka vankien kanssa ja myös henkilökunnan kanssa, ja sitä saamaan niin kuin ihan suoraa välitöntä tietoa olosuhteista. Ja tätä ikään kuin tällä alueella, joka on niin kuin hyvin niin kuin altis kaltoinkohtelulle tai huonolle olosuhteille, suljetut laitokset muurien takana, niin on hyvin tärkeää, että on tällainen elin, joka käy fyysisesti paikan päällä säännönmukaisesti tarkistamassa, mikä on tilanne, mikä on se yleiseurooppalainen standardi tietyissä asioissa suljetuissa laitoksissa, mitä edelleen voisi parantaa, jotta kaltoinkohtelua ei tapahtuisi. Ja tässä mielessä niin tämä on niin hyvin vakiintunut osa ja osa tätä ikään kuin ihmisoikeussopimuksen tai Euroopan neuvoston ihmisoikeusjärjestelmän niin kokonaisuutta. Hyvä. Nyt siirrytään sitten Euroopan neuvoston nimenomaan ihmisoikeuksia edistäviin toimintoihin. Tuossa edellä olemme puhuneet nimenomaan ihmisoikeuksien valvonnasta ja sen minimitason suojelusta, mutta Euroopan neuvostossa on hyvin paljon niin kuin muitakin toimijoita ja tiettyjä temaattisia kokonaisuuksia, joita pyritään edistämään yhteistyön eri muodoin. Ja yksi ihan niin kuin institutionaalinen toimija, uutena vuonna 1999 perustettu toimija, on Euroopan neuvoston ihmisoikeusvaltuutettu. Ja se on ikään kuin tällainen välittävä kansallisen tason ja ihmisoikeustuomioistuimen tason välittävä toimija yhtäältä. Toisaalta se on sitten toimija, joka hyvinkin aktiivisesti eri jäsenmaissa kiertää ja pyrkii eri lausunnoillaan, kannanotollaan edistämään tiettyjä ihmisoikeusongelmia, mitä kussakin valtiossa on. Et se on hyvin tällainen valtion rajat ylittävä aktiivinen toimija ja pyrkii nimenomaan auttamaan, avustamaan paikallisia ihmisoikeustoimijoita muun muassa. Se on itse asiassa vielä sen linkkinä ihmisoikeustoimintaan, että paitsi että se pääasiallinen toimintakenttä on juuri tällaista ikään kuin kenttätyötä, dialogin käymistä, niin se myös tietyissä tilanteissa voi ihmisoikeustuomioistuimessa vireillä olevassa jutussa tehdä sivuvälintulon, eli jaostokäsittelyssä olevaan asiaan esittää omia näkemyksiään. Et siinä mielessä voi niin tätä kansallisen tason viestiä tuoda myös tuohon EIT-käsittelyyn. Mutta käydään sitten niin kun näitä tiettyjä temaattisia kokonaisuuksia, mitä liittyy nimenomaan ihmisoikeuksien edistämiseen läpi. Eli näitä on useita, mutta ehkä tämmöistä kuusi olennaisinta kokonaisuutta käydään tässä nyt läpi tietyllä tarkkuudella. Olennainen, mistä aloitetaan, on naisiin kohdistuva väkivalta, niin sanottu Istanbulin sopimus. Eli tämä on niin kuin kaikenlainen naisiin kohdistuvan väkivallan, perheväkivallan ehkäisemiseen tarkoitettu sopimuskokonaisuus, temaattinen kokonaisuus. Ja se yhtäältä tarkoittaa sitä, että sieltä tulee kannanottoja ihan rikosoikeudellisen järjestelmän toimivuuteen, kriminalisointeihin, väkivaltarikosten tehokkaaseen tutkintaan, mutta myös niin kuin uhrien tukielementtien parantamiseen liittyvää kannanottoja. Tämä tarkoittaa niin kuin paitsi ihan puhdasta väkivaltaa, myös niin kuin seksuaalista ahdistelua ja ympärileikkauksia ja tämän tyyppisiin teemoihin ottaa kantaa, mitkä nimenomaan naisten asemaan vaikuttavat. Se ei tietysti pelkästään kohdistu vain naisiin, perheväkivaltakaan, ja Istanbulin sopimuksessakin on huomioitu, että periaatteessa tämä voi kohdistua myös miehiin. Että toki tämä ei ole niin pelkästään naisen oikeuksiin keskittyvä, mutta tietenkin käytännön realiteettien johdosta valitettavasti näin on, että juuri naisten asemaan ja naisten kokemaan syrjintään ja häirintään, seksuaaliseen ja väkivaltauhkaan tämä Istanbulin sopimusjärjestelmä pyrkii puuttumaan ja edistämään sitä
sitä huomattavasti. Toisena asiana, temaattisena kokonaisuutena on ihmiskauppa. Ja se tietysti kohdistuu valitettavasti kaikenikäisiin lapsiin, myöskin miehiin ja naisiin. Ja siihen on ihan oma yleissopimuksensa ihmiskaupan torjumiseksi. Ja Suomessa tämä on aika uutta aineistoa vielä vuodesta 2012, mutta se on tärkeä tekijä. Se pyrkii edelleenkin edistämisinstrumenttina ennaltaehkäisemään ihmiskauppaa, torjumaan sitä ennakolta, lisäämään ihmisten ja viranomaisten tietoisuutta tästä aiheesta, jotta sitä voidaan estää. Ja Suomessa niin, on yhdenvertaisuusvaltuutettu, niin sanottu kansallinen ihmiskaupparaportoija, jolla on niin kuin formalisoitu tämä tehtävä niin kuin kansallisella tasolla. Sitten kolmantena temaattisena ihmisoikeuksien edistävänä toimijana on niin kuin rasismi ja suvaitsemattomuus. Tämä on itse asiassa siinä mielessä tämä niin sanottu ECRI erilainen, että sillä ei ole itse asiassa taustalla mitään nimenomaista sopimusta, jota valvottaisiin, mutta nimenomaan tällaisella temaattisella tasolla kaiken antisemitismi, xenofobia, erilaiset viharikokset, vihapuheet ovat teemoja, joihin erilaisilla kannanotollaan ja lausunnollaan puuttuu ja pyrkii edistämään tilannetta, että ennen kaikkea niin kuin se ihmisarvoon ja ihmisten yhdenvertaiseen kohteluun pitkälti kulminoituu se, mistä tässä on kyse. Sitten vielä neljäntenä kansalliset vähemmistöt ja heidän suojelemiseksi on oma puiteyleissopimus. Se on tullut 1998 voimaan Suomessa ja se pyrkii nimenomaan niin kuin edelleen ennaltaehkäisemään jännitteiden puhkeamista vähemmistöjen välillä. Ja tässä nyt pyritään niin kuin tämmöisiä olemassa olevia historiallisia vanhoja vähemmistöryhmiä suojelemaan ja myös niin, että niin kuin, ne ovat osa eurooppalaista kulttuuriperimää ja heidän näiden vähemmistöjen niin kuin säilyminen ihan niin kuin ryhmänä pyritään myös turvaamaan. Se on yksi näkökulma ja tavoite tällä puiteyleissopimuksella. Sitten viidentenä on alueellisia kieliä ja vähemmistökieliä koskeva eurooppalainen peruskirja. Eli siinä on kyse tällaisista vakiintuneista pienistä vähemmistökielistä, jotka ovat mahdollisesti uhassa kadota ja näiden suojelemiseksi on oma puiteyleissopimuksessa myös olemassa. Tämä ei Suomen tilanteessa koske esimerkiksi ruotsia, joka on toinen virallinen kieli, eikä myöskään maahanmuuttajien kielellisiä oikeuksia, vaan nimenomaan tietyissä valtiossa historiallisesti olemassa olevia vähemmistökieliä ja niiden niin kuin säilymistä elinkelpoisena koskee tämä järjestelmä. Ja kuudentena on sitten lasten seksuaaliselta hyväksikäytöltä ja riistolta sitä niin kuin vastustava niin sanottu Lanzaroten sopimus. Ja se on vähän niin kuin tuo naisiin kohdistuva väkivalta niin kuin temaattisesti kohdistunut vähän samantyyppisiin asioihin, eli juuri tekojen rankaisemiseen, riittävän tehokkaan tutkimiseen, uhrien tukipalveluihin ja tämän tyyppisiin niin kuin uhrien asemaa edistäviin kysymyksiin keskittyvä asiantuntijaelin. Ja nämä 6 eivät ole ainoita. Muitakin tällaisia tiettyjä temaattisia kokonaisuuksia on, jotka näkyvät eri tavoin Euroopan neuvoston eri elinten töissä, kuten maahanmuuttajan oikeudet, vaikka se vähemmistökielinä ei suojeltu ole, niin maahanmuuttajat isona ryhmänä ja teemana sellaisenaan on asia, joka on vahvasti esillä Euroopan neuvostossa, muun muassa vammaisten henkilöiden oikeudet, myös romanien oikeudet, tasa-arvokysymykset sukupuolten välillä esimerkiksi. Näitä on paljon muitakin, mutta tässä on niitä olennaisia. Eli hyvin paljon pyritään paitsi niin kuin vain valvomaan sitä minimitasoa, niin myöskin niin kuin ihmisten asenteisiinkin vaikuttamaan, viranomaisten tietoisuutta parantamaan, ennaltaehkäisemään tiettyä kaltoinkohtelua ja epäkohtia. Ja niistä on pitkälti kyse tässä edistävässä toiminnassa. Hyvä. Nyt me olemme puhuneet ihmisoikeussopimuksesta, Euroopan neuvostosta ja ihmisoikeuksien edistämiseen liittyvistä erilaisista temaattisista kokonaisuuksista, mitä Euroopan neuvoston työn alla tehdään. Mutta tämän lisäksi niin kun vielä uusi ulottuvuutensa on, ja myös historiallisesti uudempaa kehityspiirrettä edustavat niin sanotut taloudelliset, sosiaaliset ja sivistykselliset oikeudet, sosiaaliset oikeudet noin yleisesti ottaen. Ja niitä varten on sitten Euroopan neuvoston puitteissa sosiaalinen peruskirja, Euroopan sosiaalinen peruskirja. Ja se on niin kuin vuodelta 1965 jo perua, eli se on itse aika vanha. Suomenkin tapauksessa tämäkin tietenkin on vasta 90-luvulla kansallisesti ratifioitu.
Mutta tämä vähän samalla tavalla kuin ihmisoikeussopimus niin kuin perusideologialtaan pyrkii tietyn vähimmäistason, vähimmäistandardin turvaamaan kaikissa valtioissa juuri sosiaalisten oikeuksien alueella. Eli tietyt niin kuin toimeentuloon, vähimmäistoimeentuloon, sosiaaliturvaan, työelämään liittyviin oikeuksiin liittyvissä kysymyksissä, niin tietty yhteiseurooppalainen niin kuin minimitaso ja sen määrittelystä on kyse. Tämä on toisin kuin ihmisoikeussopimus niin kuin luonteeltaan sellainen sopimus, että tämän kohdalla vähän niin kuin ruokalistalta valtio voi valita ne tietyt oikeudet, joihin haluaa sitoutua. Kaikkea ei ole kokonaisuutena könttänä pakko ottaa, toisin kuin tuossa ihmisoikeussopimuksessa. Se johtuu siitä, että ne oikeudet, mitä tämä perusoikeuskirja sisältää, on tavattoman laaja kenttä. Ja tässä niin kun, itse asiassa 3 dialla on nyt lueteltu nämä erilaiset oikeudet, mitä tämä sosiaalinen peruskirja sisältää. Ja ne ovat hyvin moninaiset, työelämään liittyviä vähimmäisoikeuksia, lasten opetukseen, sosiaaliturvaan, terveyspalveluihin liittyviä oikeuksia, joita tietyn vähimmäistason mitassa valtioiden tulee toteuttaa. Et viime kädessä ne monet sosiaalisetkin oikeudet voidaan sitten palauttaa tuohon ihmisoikeussopimukseen. Muun muassa joku ihan välttämättömän toimeentulon turvan epääminen voi jopa periaatteessa olla tämän epäinhimillisen kohtelun vastaista, 3 artiklan vastaista tai 8 artiklan vastaista. Et näilläkin on linkki keskenään, mutta niin tämä sosiaalisen peruskirjan tarkoitus sinänsä ei ole niin toimia tällaisena niin kantelusubstanssina sinänsä, vaan se on niin juuri tätä edistävää tiettyä vähimmäistasoa määrittelevää funktiota ja mielellään sitä tietenkin edistävää funktiota. Ja tätä nyt valvoo oma sosiaalisten oikeuksien komiteansa ja pitkälti se valvontamenettely on hyvin erilaista, eli se perustuu valtioiden raportointiin ja kertomuksiin. Eli sitä kautta määräajoin tämä sosiaalisten oikeuksien komitea käy läpi kunkin valtion tilanteen raporttien valossa. Sen lisäksi sinne voivat sitten järjestöt tehdä kanteluita. Eivät yksityishenkilöt, niin kuin EIT-hän, mutta niin kuin ne tietyt yhdistykset esimerkiksi, jotka valvovat niin kuin sosiaalisia oikeuksia tai keskittyvät sosiaalisiin oikeuksiin kussakin valtiossa, niin voivat niin kuin järjestönä tehdä kanteluita. Ja Suomenkin kohdalla niitä muutamia tullut, ja muun muassa tämä Suomen sosiaaliturvan vähimmäistaso loppuvuonna 2014 sosiaalisten oikeuksien komitea kritisoi sitä puutteelliseksi, mutta siihen sitten ministeriön kanta ei ole ollut aivan täysin hyväksyvä. Mutta se on niin kuin keskeinen tämmöinen yleistä sosiaalista oikeutta koskeva kokonaisuus. Sitten vielä aivan uniikki kokonaisuus liittyen terveyteen ja lääketieteeseen, niin sanottu Oviedon sopimus. Eli se on itse asiassa ainoa kansainvälinen sopimus tämän ikään kuin lääketieteen, bioetiikan puolella, jota löytyy maailmasta. Sitä ei löydy mistään Yhdysvalloista tai Aasiasta tai mistään muualtakaan alueellisesti ikään kuin, vaan se on ihan uniikki ja siinä mielessä se on hyvin merkityksellinen myös muidenkin oikeuskulttuureiden kannalta. Ja siellä nyt pyritään tämmöistä tiettyä pelisääntöjä luomaan esimerkiksi niin kuin, elinkaupalle tai elinten luovutukselle, millä ehdoilla ja missä menettelyissä esimerkiksi elinten luovutuksia voidaan tehdä tai muun muassa niin kuin eutanasiaan liittyvät kysymykset ovat myös tämmöisiä tiettyjä hoidollisia kysymyksiä. Eli tämän lääketieteen alan menettelykysymyksiin ja tiettyihin rajavetoihin liittyviin kysymyksiin keskittyy tämä Oviedon sopimus. Ja se on tietysti kehittyvä instrumentti sekin. Eli niin kuin nyt tässä on nyt huomattu, niin ihmisoikeussopimus ja Euroopan neuvosto kaiken kaikkiaan, niin se ei ole pelkästään ihmisoikeustuomioistuin, vaikka se on se ikään kuin kruununjalokivi ja tunnetuin. Siellä on hyvin paljon muitakin temaattisia kokonaisuuksia ja toimijoita. Ja Euroopan neuvoston verkkosivut ovat huomattavan laajat ja kehittyvät, ja tässä aineistossa on tiettyjä hyödyllisiä linkkejä ihan Euroopan neuvoston pääsivulle ja ihmisoikeustuomioistuimen omalle sivulle. Siellä on niin sanottu HUDOC-tietokanta, jossa on sitten koko tämä ihmisoikeustuomioistuimen oikeuskäytäntö, paitsi ne tuomiot ja päätökset, niin myös niin kuin nämä valtiolle kommunikoidut vielä vireillä olevat valitusasiat. Ja myös niin kuin Suomen ulkoministeriön kautta löytyy hyvää tietoa Euroopan neuvoston ihmisoikeusjärjestelmästä hyvin monipuolisesti.